itselleen kiekon päätyyn ja jyrää pari pelaajaa. Kumo mennessä Antti Tyrväinen ja päähän kolahtaa. Ja Nikkilä tulee haastamaan ja nyt on säpinät käynnissä Hämeenlinnassa. Joonas Lehtivuori loukkaantuu. Antti Tyrväinen tulee rajulla vauhdilla ja taitaa kolahtaa päähän. Katsotaan hidastuksista vielä uudestaan. Ulosajo tulee Antti Tyrväiselle kolmannessa ottelussaan. Tässä uudestaan. Ja päähän kolataan. Antti Tyrväinen viime kaudella 9 ottelun pelikielto taklaamisesta. Tuli liigaan takaisin nyt tämän kauden alussa. Ja kun tiedetään tuo pelikielto historia A Tyrväisellä, niin tässä on kyllä nyt sellainen tilanne, että no, parempi jättää sanomatta mitään. Mutta nyt kiinnostaa tietysti Joonas Lehtivuoren kohtalo tässä vaiheessa. Ja oliko näin, että Tyrväisen luistimet vielä nousivat jäänpinnasta taklatessa? Tässä tulee vielä uudestaan. Ja kyllähän sieltä vielä jalat nousevat pinnasta ja pää osuu päähän. Ruma taklaus, hyi olkoon! Ja vauhti on kova. Lehtivuori edelleen jäänpinnassa on onneksi tajuissaan. Mutta tästä nyt ei voi kyllä välttyä aivotärähdykseltä, ei sitten millään. Ja siellä kasvot on veressä. Ai ai, mikä paikka. Oi ai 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 ai. Ja tähän tietysti Lehtivuoren peli päättyy. Onneksi mies on tolkuissaan, mutta kyllä on ikävä tilanne, kyllä kerrassaan. Kolmas ottelu Antti Tyrväiselle siis pelikans paidassa. Se päättyy ulosajoon ajassa 28.19. Ryntäyksestä. 2+10 siihen päälle. Ja Petteri Nikki. Te Petteri Nikkilälle 2+10, eli 2+10 kumoavat toisensa. Kuulette yleisön reaktion, eli 5 minuutin ylivoima on luvassa hetken kuluttua kotijoukkueelle. Juuri meillä tämän lähetyksen alla Sanomatalon liigastudiossa oli vieraana kurinpitäjä Sampo Liusjärvi, ja nimenomaan tämän tyylisistä taklaustilanteista puhuttiin. Jos joku katsoja sitä ei nähnyt tuota 20 minuutin liigastudiota kello 18 alkaen, niin se tietysti ruutupalvelusta on katsottavissa vielä uudestaan. Siellä Tuomas Nyholm, Vesa Rantanen pistivät Liusjärveä ahtaalle kurinpitotuomioista. Ja tietysti tilannehan on se, että mikäli pelikieltoa tulee ja samankaltaista tempauksista pelaajalla on aiempaa niin sanottua rikoshistoriaa 3 edelliskauden ajalta, niin se on aina koventamisperuste, kun pelikieltoja määrätään. Juuri kun pelikans oli päässyt peliin mukaan ja tehnyt kavennusmaalin, Tyrväinen hölmöilee joukkueelle 5 minuutin